mukava pieni tuulisuus, harmaata, huono näkyvyys, vähän tulee lunta. Joku saattaisi sanoa, että tämä on huono ilma. Tämä missä nimessä ei ole huono ilma. Tämä on yksi ilma muiden ilmojen joukossa. Tämä vaatii tietyllä tavalla erilaista valmistautumista, että täällä pystyy hyvin ja lämpimästi olemaan, mutta tämä on vain ilma. Ihan samalla tavalla kuin meidän tunteet, meidän tuntemukset elämää kohtaan, niin ne vaihtelee. Siellä on hyvin monenlaista erilaista näkymää. Ja mitä enemmän me yritetään, että ne olisi jotain tietynlaista, niin sitä raskaampaa meillä on silloin, kun ei ole sellaista. Eli toisin sanoen, jos me halutaan, että koko ajan täällä paistaisi aurinko ja olisi ihanaa ja ei tuulisi ja ei satas lunta, niin suurin osa ajasta sitten tämä ilma on jotain muuta, eli meidän näkemyksen mukaan huonoa. Ihan samalla tavalla meidän mielen kanssa. Jos me odotetaan, että kaikki on pelkkää aurinkoa, iloa, naurua, niin siellä on paljon elämässä osia, mitkä ei vastaa sitä meidän odotusta. Ja jos emme pystytä hyväksymään niitä muita tiloja, se on raskasta kantaa sitä vaihtuvaa ilmaa tuolla sisällämme. Hyväksytään se, mitä on. Tämä ilma, mikä nyt on, tämä on täydellinen just tällaisena. Ei tätä tarvitse ruveta muuttaa. Luonto muuttaa sen itsestään. Ihan samalla tavalla se muuttaa meidän tuntemukset elämää kohtaan. Me voidaan toki vaikuttaa niihin, ennen kaikkea niihin, että miten me koetaan ne asiat, mitä meille tapahtuu. Mutta niitä ei tarvitse muuttaa. Annetaan, katellaan, kuulostellaan, tunnustellaan, miltä tämä ilma tuntuu. Sitten kun tulee seuraavanlainen ilma, se tuntuu erilaiselta ja se on mukavaa, koska siihen tulee sitä vaihtelevuutta, mitä me kaikki kaipataan. Simppeli. Hyväksytään se, mikä on. Ei tässä ole mitään.